Noutanne super. Ei. Ylivoimaseen. Äitin vannoi, että kun synnyin, ekanäistön ulkona oli pienen pieni pahvilaatikko. Tai no, ei nyt oikeastaan niin pieni. Se on nyt tismalleen tää. Kysyt, kuka minä olen? Olen lausumaton lupas paremmasta. Silmät pimeässä. Kuiskaus tuulessa. Olen Boxface. Ja minä olen supersankari. Huonolandi! Boxves, nyt on piru merrassa. Kolmoskadun pankki on juuri ryöstämässä. Tule äkkiä. Super! Nappeus! Mä tulen! Komissaari Häiskä. Boxves. Mikä tilanne? No ne pankkirosvot, ne pääs karkuun tässä puolen tunnin aikana. Mutta täällä on yksi Annu, ja se on huudettu sun nimeäsi. Kuka se on? Se sanoo, että se on Nemesis. Ja sillä on pussi päässä. Tulithan sinä! Kuka sinä olet? Pahin painajaisesi! Olen Backass! Paska nimi. Oh, ei ku T-Pack, koska T-Pack on vastustajani. Oh yeah! Todella homo. Ei ku bag! Ai fag! Ei ku bag! Voiti! Äiti siel huora! Ensi kerralla. Ota jätesäkki. Superi! Olen välähdys tähti taivaalla. Hiljainen kuolema. Numero 1. Kuka minä olen? Se on salaisuus, jota en kerro ikinä. Tiedät, että rakastat minua. XOXO. Boxface.